Moi, mä oon Joensuun Aki ja tänään me puhutaan vähän asiakaskokemuksesta. Okei, sitten homman nimi se, että niin kuin viime vlogissa sanoin, niin tämä kamera-aavistuksen rikki, tämä ei suostu sammumaan, mutta kun ottamalla akun veke, katsois valotus taas. Niin, tämä ei suostu sammumaan kuin silleen, että mä otan akun tästä veke, joten lähdetään Olympus Australian toimistoon katsoa, jos ne saisi auttaa. Joten, let's go! Nyt oltais niinku perillä. Eli sit mennään sinne ihmettelemään ja katsotaan, että saaks tehty tälle kameralle yhtään mitään. Hississä yläkertaan. Noni, nyt on taas uusi kamera. Tai uusi ja uusi, mut lainalaita, niin hommat jatkuu. Olympus hoisi kyllä homman helvetin hienosti. Kiitos vaan jo etukäteen. Ja terkut Henkalle Suomeen. Homma meni maaliin. Okei, mulla oli ongelma. Mun Olympuksen kamera hajosi sillä tavalla, että mä en enää pystynyt sammuttaa sitä ollenkaan. Virtakatkaisin toimi, pysty edestakas kääntää, mutta se ei oikeastaan toiminut, koska kameras pysyi virrat koko ajan päällä. Eli ainoa keino, miten mä sain virrat pois, oli ottaa akku irti. Ja sitten kun sä laitat kameran reppuun, aina akut irti, aina kun tulee joku nopea kuvattava kohde, niin akut takas. Koska muuten kun ne akut on koko ajan kiinni ja se kamera on koko ajan päällä, niin se syö aika paljon akkuja. Ja sitten kun on kuvattavaa, niin ei enää ollut virtaa. Aika hyvä yhteen sattumaa. Mä meinaan täällä Australiassa, jos joku ei vielä huomannut, että olen, niin olen jo Australiassa. Lukenut 5 tähden asiakaskokemuskirjan melkein nyt loppuun. Kirjan on kirjoittanut Perttu Ahvenainen, Janne Kyliin ja Sani Leino. Loistavaa työtä kundit tehnyt kirjan eteen. Ja mä sain tällä kertaa Olympukselta 5 tähden asiakaskokemuksen. Ja kuten äskeiseltä videolta näkyy, niin ne otti tosissaan homman haltuun. Nyt mulla on lainarunko, pystyy jatkaa kuvaamista. Mun oma kamera on huollossa. Lupas sen pikana vielä huoltaa. Epäilin, että olisi ensi viikolla valmis. Toisaalta nyt kun mulla on lainalaite, niin ei mulla mikään kiire sitä omaa saada sieltä heti takas. Jos saa hoidettua nopeasti, niin plussaa. Fast service on aina hyvä juttu. Mut tuli hyvä mieli. Tuli todella hyvä mieli itselle, että miten helposti ja nokkelasti asiat hoitu. Joten pakko sanoa, iso peukku Olympus Suomelle ja Olympus Australialle. Törkeen hyvä asiakaspalvelu. Homma haltuun, homma nopeasti hoitoon, asiakas tyytyväiseksi. Ja tällaista samanlaista asiakaspalvelua olisi varmaan todella monella alalla ja yrityksellä mahdollista tehdä. Mutta miksei tehdä? Ja koko keissi täydellinen 5 tähden asiakaskokemus. Okei, mulla ei ollut tänään se enempää. Tää oli lyhyempi video. Mä lähden nyt surffaamaan. Moro!